Tervetuloa Kivipainoon, tanssin, teatterin ja vapaan taideharrastamisen taloon. Kivipaino on yksi Turun vapaan kentän taidekeskittymä, jossa voidaan kokea ja nähdä tanssi, teatteri ja esitystaiteen esityksiä ja muita tapahtumia esittävän taiteen moninaisilta alueilta. Kuvataiteen kursseja ja näyttelyjä. Ja lisäksi Kivipaino yllättää pop-up-tapahtumilla. Barker-teatteri, Turun vapaan taiteen näyttämö, on Turun ensimmäinen vapaan kentän näyttämö ja työskentelytila. Barker tuottaa ja järjestää itsenäisten ammattitanssitaiteilijoiden nykytanssituotantoja ja tapahtumia paikallisella, valtakunnallisella ja kansainvälisellä tasolla. Turun sunnuntaimaalarit on 45 vuotta toiminut yhdistys. Meillä on tarjolla erilaista kurssia sekä vasta-alkajille että konkareille. Opettajina on ammattitaiteilijoita. On hyvä tapa toteuttaa ihmisyyttään. Turun nuoriteatteri löytyy Kivipainon pohjakerroksesta. Turun nuoriteatteri on ammattijohtoinen harrastajateatteri, joka tekee produktioita päiväkoti-ikäisistä aikuisiin. Nähdään Kivipainossa.